Haa, sinne tuli. Extra 300L 2,10 metriä, sähkömoottori 100cc 12S 8000 milliampeeria. Vähän jänskättää hei herrat. Ei oo kato oikein mitään hajuakaan. Tuon siinä tehoa ainakin. No heipa. Ei se sakannut siihen vielä ollenkaan ihan suoraan. Sekö nyökkää, kun sä laitat... Joo, katsopas, kun nyt lentää suoraan puolen kaasua. Nyt mä laitan kaasua. Okei. Lähtee tolleen alaspäin. Joo. Eli pitää laittaa tota kaasukorkkarikompensaatio, trimmi pitää tehdä, tai sit pitää muuttaa vetokulmaa, ihan kumpi tästä vaan. Tästä pystyy. Jumalauta! Kato, ei muuten lopu ihan heti tää teho kesken. Terve! Hei saatana! Taitolentokoneessa pian olla. Tässä sitä näyttää olevan. Upsista, kaksi yhden hinnalla. Jes! Ja nyt sitten mitä pitäisi tehdä, niin kaasukäyrää nimenomaan se, että lappu... Kaasukorkkarikompensaatio. Kaasukorkkarikompensaatio. Masterina toimii trottle. Ja sleivinä elevaattor. Eli me halutaan siihen vähän vetoa. Eli nyt se menee just väärään suuntaan, se työntää. Noin, nyt sinne tulee niin veto. Niin, joo, juuri näin. Ja puolen välin jälkeen alkaa nostamaan ja nostaa ton verran maksimissa. Sitten ei muuta kuin testataan. Ja sit nousu! Jumalauta, siellä on tehty. Ja nyt se nostaa pystyyn. Tuli aivan liikaa, sitä ei tarvinnut kuin ihan vähän näköjään. Se liike siinä tuli. Joo. No se ihan pystyy. Joo, lasku. Ui. Unohin mennä sammuttaa ton moottori. Se veti pitkän matkaa tossa. Sitten mä vasta muistin, että ai niin perhana se vetää se moottori. Äkkiä pois. Korkkarikompensaatio tuli aivan liikaa. Se ampui ihan pystyy, kun laittoi kaasua. Joo, 2/3 saa pois. Nyt ainakin. Kakkonen nyt on noin pieni. Tää on kyllä niinku jo sit mennään, mutta tota... Pannas... Totta, nyt on 4. Joo, tääkin on kyllä jo ihan reilun kokoinen liike. No, pannaan 3. 10-4 on iso ero ehkä kuitenkin milleissä. No nyt on 3, se on nyt niin pieni se liike, mutta nyt se voi olla ihan riittävä. Let's see, lähdetään merelle. No niin, kato sinne alkaa rataa tulla, tosta täytyy käydä ottaa kohta valokuva. Siellä meillä on emuloitu tyhjä käynti, trimmillä, ai että käy nätisti ja hiljaa ja tasaisesti. Ennen kaikkea, ei röpötä. Ei röpötä. Kierrokset ei paljon heittele. No niin, nousu. Täällä että pelikortti räpätti. Joo, niin kuin epillareissa aikoinaan. Mä annan sille kenkää. Aika hyvä. Nyt osuu kyllä. Aika hyvä. Yes. Se on noin pieni se liike, minkä se tarvitsee. Ui, kun tämä menee suoraan, kun tämä menee niin kuin ihan suoraan. Voi perri, pikkasen yläviistoa tosta ja sivari, työntö, sivari. Oi, kato kun se menee hienosti ja pystykäännös siihen. Ei ole ainakaan tuon nousun kanssa mitään ongelmia. Eikö työntämättä selällä? Ei ihan, pikkasen, ihan snadista pitää työntää. Okei. Ui, kun se tekee ton niin nätisti. Aani, sitten taas laskeudu. Oi, vähän notkahti tossa lopussa. Kyllä se vähän tarvii, että sitä voi ihan lilluttamalla pintaa tuua. Se tossa lopussa nyt niinku sakkas ja on siipeä tarvii. Ihan suunnattomasti tehoa, ihan mielettömästi.